Ovi. En oikein ikin tottunut rokkaja joka baareis. Paremmin himas vaateilainen ja niinku Scarface. Se sodissis mitenkään vastaa se mun periaatteet. Mulla on vaan eri tarpeet ja valtavia haaveit. Mut onks mä valmis tähän kohtaamaan haasteet? Jahtaamaan aveet, joka esteeksi eteen nimät haastei. Ja vaikka kunnon koitais riittäiskö se sinällään? Vai onks tää sitä mikä pitäis pitää vaan sisällä? Mä toivoo et sä mitä nää, se näkis mukki. Mä osaan räki, en tarvi myös vägilukki. Ei tarvi olla kulija, kun mä rullata tuutti. Mä muutenkin niin smoothie ja varmaan taju muutkin. Et ei tultu kolkuttele ovi, vaan me potkitaan ne sisään. Eikä tää hetkes ohi, kun me duunataan vaan lisää. Ja kellot tikittää, pistä mun kinttuu vipinä. Kun edes aukee portaali, mitä ei moni ikinä. Ja onneksi alla piitti miikat, mikä rikki kirittää. Ei tilaisuusta pääse vaan nenä edestä livistä. Mut riittääkö se mihinkään, se mitä irtoo? Ei tuntu kolkuttelee eikä mitään virpoo. Vaik tyylit täyteläisi jonkin niinku Mingnom, niin tulla ovesta inee ku Peto King Kong. No kyllähän täs jo pitänyt on hoppu. Pitää duunata lisää ennen kuin aika loppuu. Ja hiljaa hyvä tulee, no johan olla ihan lohtu. Kun Ricky Monster autoflow raivaa vaan uutta polkuu. Ja mistä johtuu ettei aina luota ittees, kun pitäis vaan takoa ja pistää pelotteesta sikseen. Nyt kun ollaan saatu tää alku jo näin kondikseen, ei koputella enää vaan olla valmiina iskee. Ei tultu kolkuttele ovi, vaan me potkitaan ne sisään. Eikä tää hetkes ohi, kun me duunataan vaan lisää. Ei tultu kolkuttele ovi, vaan me potkitaan ne sisään. Sitä on koittanut moni, mut ne ei tiedä tästä mitään.